No niin, moikka. Täällä on kello on lähemmänä puolta yötä. Nyt vielä saattaa ottaa lunta hattaa tällä kyllä. Mut ei kovasti. Lupasin, että mie tänne jää jotta muutaman paukku ammumaan vielä. Joo, sillä kone mennä. Onnea vaan. Mukaan tässä ulkomaille viettämään lommo. Niin antaa mennä vaan. Antaa mennä vaan, onnea vaan. Niin mä lupasin tähän, että mä rupeen ammun nämä muutamat rakit pois tästä, niin kello on kohta 12. Kello on 12 kohta, tässä 1, 2, 3, 4. 5 paukkuu. Tässä on 5 paukkuu vielä. Nyt kun ei tuule, niin mä tuosta odottaa ensimmäinen. Tiedän kuuluu. Ihan kuuluu ympäri kuta. En se ole palaamaan tätä. Tää tuulla. Kato. Tän tulee myrsy kohti mitta. Niin se lupas. Vi napsutte napsna. Napsutten tässä. Hai, ei se kolle lähennyt. Lähet helu. Minun pakko ottaa käsi tähän suojas. Niin anteeksi. Pitkä meni. No niin. Sinne läks. Olettiko viimeinen? Ihan viime sitten. Tuo isompi, suurin tuosta. No niin, tuosta lähtee taas. Pitäisikö tää pala naapurin päin? Onhan tuonne naapurin päin tuo. Ihan oikeesti niin. Joudan tänne. Joudun laittamaan keppi vähän läpi. Ettei sydy muuten, kun täällä tuulla on kato. Minkä helkkäri sytkäri minun ottanut on? Entä? Parlaa se kyllä. Se tuulla katoja. Me saadaan myrsky tänne. Saadaan myrsky tänne Pohjois-Karjalla. Tää ei oo mikään savu oo. Tää ei oo Savoon, kun tää on pois Karjalalla.
Tää on Pohjois-Karjala. Mä nyt tähän Vuoporin päin tuonne. Mennään tuonne, jos tuonne. Tavittava tuonne päin. Mennään tuonnekin päin tuonne. Vittä. Tää tämmönen homma on, että tää nimittäin kohta nimittäin tää homma nimittäin jäpi. Niin sitten kun nimittäin tullaan kova myrsky, niin sitten ne ja pitää homma tekemättä kokonaan sitten. Josta pannaan kato. Tää on nyt se. Tää on titaani. Tää meittää lähtee vähän kovemmalle kuin mitä normaalisti. Kato, ei siis joku tykkuu. Se painaa kuule. Jotan tän käen avuksi, että minä on. Ja nyt tuossa ruohteleeksi kato. Tuosta se lähtee. Tuolla. Tikku läks etäs. No mitäs me nyt tehdä? Nyt mä en tee yhtä. No. Siitä läks. Siitä läks jo ennen yhtä. Oho, jytinä kuuluu kuule. Siellä saattaa kuule vähän lunta jo. Tulkoon tän se myrsky. Mitä lupaa tänne Suomeen. Oho, nyt katsotaan valo sitten. Kato, siellä saattaa vähän lunta. Valloa sen kahtaan. Saattaa muutama. Semmonen. En halua pelle olla, mutta kato, joku tähän on mulla. Tähän on joku. En halua pelle olla, mutta kiitoksia kaikille seuraajille. En halua pelle olla, mutta en halua oikein olla pelle, mutta kiitoksia. Koitetaan tää jotain muuta. Joo. Kyllä, täällä saattaa nimittää vähän nyt jo. Jottukaan. No mitä ei. Mut emme mitään rupea tekemään. Me koita olla tälleen niinku. Tehdä näitä omia juttuja. Satamaan lunta oikeesti. Mutta emme rupea nämä on tosi juttuja, eikä mitään tämmöisiä. Eikä pelä juttuja mielellään. Enkä halua tehdä semmoisia. Ehkä joku viisi samaa niitä semmoisia. Mutta kiitoksia kaikille. No niin, moikka. Heitä.